Tervetuloa Tammisaareen, osa Raaseporin kaupunkia vuodesta 2009. Opastus koostuu neljästä osasta. Tammisaari ennen ja nyt, Ramsholmen, Tammisaaren nähtävyyksiä ja helmiä sekä Helene Scherfbeck Tammisaaressa. Vestnylenska kulttuursamfundet on laatinut opastuksen EU-projektina. Helene Scherfbeck Tammisaaressa. Helena Sofia Scherfbeck syntyi Helsingissä kesällä 1862. Siellä hän asui äitinsä Olgan, isänsä Svanten ja isoveljensä Magnuksen kanssa. Nelivuotiaana minulle sattui tapaturma. Kaaduin rapuissa, katkaisin vasemman lonkkani. Tästä onnettomuudesta hän sai elinikäisen vamman, joka vaikeutti liikkumista, joten hän istui enimmäkseen kotona lapsena. Hänen äitinsä huolehti siitä, että hänellä oli paperia ja kyniä, jotta hän pystyi piirtämään kaiken, minkä näki kotona. Minun kotiopettajani Liina Ingman näki piirustuksiani ja näytti niitä Adolfon Beckerille, joka ihastui niihin. Siitä johtuen minulle myönnettiin Vapaoppilaspaikka Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulusta, jossa aloitin jo 11-vuotiaana. Myöhemmin sain myös mahdollisuuden matkustella Euroopassa ja opiskella Pariisissa. Helenellä oli Tammisaaressa sukujuuria sekä äidin että isän puolelta. Muun muassa hänen äitinsä täti Ulrika Barman asui täällä. Isä oli osittain kasvatettu Tammisaaressa isoisänsä Sven Magnuksen ja tätiensä luona. Kesän 1890 vietin veljeni Magnuksen seurassa Snappertuunan kylässä. Hän oli vastuussa Raaseporin linnanraunioiden ensimmäisestä kunnostustyöstä. Asuin Pappilassa, mutta kävin myös Tammisaaressa, jossa maalasin kaupunkinäkymiä Linnanmäeltä. Helene saapui ensimmäisen kerran Tammisaaren pidemmäksi ajaksi kesällä 1918. Hän maalasi paljon Laivorin puistossa hyvän ystävänsä Einar Röytterin kanssa, joka hänkin vieraili kaupungissa sinä kesänä. Maalasin puiston puita ja vanhaa panimoa, joka näkyy tenniskenttien takaa. Einar röyttää valokuvasi minua, kun istuin maalaustelineeni ääressä. Se oli iloinen tapahtuma. Minäkin maalasin hänestä muotokuvan, purjehtijan. Hän palasi Tammisaareen maalaamaan kesinä 1919 ja 1920. Ensimmäisinä kesinä oli vaikeata löytää vuokrahuonetta Tammisaaresta, joten hänen oli muutettava monta kertaa. Sigrid Nybergin luona kalatorilla hän asui pisimmät jaksot. Meistä tuli hyvät ystävät, ja hän istui monesti mallinani. Olen myöskin maalannut pienen punaisen tuvan hänen pihapiirissä. 1925 Helena jätti Hyvinkään, jossa oli asunut äitinsä kanssa 23 vuotta. Hän haki työrauhaa, ja Tammisaari oli hänen mielestään hiljainen paikkakunta. Hän sai vuokrata asunnon Eskil Beckmanilta osoitteessa Perspektiivi 2, nykyään Raaseporin tie. Eskil Beckman oli mukava vuokraisäntä, joka auttoi minua paljon erilaisissa kotiaskareissa. Hän myös sijoitti penkin kotioveni ulkopuolelle, jossa sain rauhassa istua ohi kulkijoiden uteliaista katseista suojassa. Myöhemmin hän istui monesti mallinani, silloin sain kaikessa rauhassa tutkia kasvojen piirteitä. Olin erityisen ihastunut nenän kauniista kaartevuudesta. Moni muu, joka kävi pihapiirissä, istui mallina, kuten myös talonmies Blumberien lapset, mutta monesti oli vaikeata löytää malleja. Silloin esikuvina oli omenia tai muita hedelmiä Tammisaaren markkinoilta. Syysmarkkinat on kaupungissa järjestetty jo 1600-luvulla. Mallian puutteessa hän maalasi myös omakuvia enemmän vanhemmiten. Tammisaaren vuosina maalasin myös paljon uusinta töitä tauluista, joita olin nuorena maalannut, muun muassa tanssiaiskengät ja toipilaan. 75-vuotiaana opin uuden tekniikan ja tein sarjan litografia litografiatöitä samoista kuva-aiheista. Kerrottavana on monta tarinaa Helene Scherfbeckin elämänvaiheesta Tammisaaressa. Jos haluatte nähdä taloja, missä hän on asunut ja paikkoja, missä hän on maalannut, niin voitte tilata dramatisoidun kävelyn Tammisaaressa.